Jos sä haluat menestyä elämässä, niin sun pitää tehdä asioita nopeasti ja säännöllisesti. Eli mitä se meinaa on se esimerkiksi, että mä oon nyt tässä Pariisissa kadulla. Kamera on laukus. Mä en jaksa ottaa nyt kameraa, nyt pitää hoitaa hommat nopea. Niin opetus on se, että mä hoidan asiat vähän nopea. Mä otan kameran, hoidan homman. Se on mun salaisuus, mitä mä teen asioita, miten mä teen rahaa. Elias, okei, jos mä haluan olla rikas, mitä mä teen? No, saat kamera esiin ja hoidat homman silleen nopeasti. Koska jos sä et hoida sitä hommaa nopeasti, niin sit sun kilpailijat hoitaa sen. Eli yrittäjänä sun pitää liikkua nopeasti, tehdä asiat nopeasti ja näin. Ja toinen juttu on se, että se ei saa kiinnostaa muiden mielipiteet. Mä kävelen ihan spurkun täällä kadulla, jossain verkkareissa ja hupparissa sekä mun vaatteiden kaa. Sä varmaan ihmettää, että Elias, miksi teet tolleen, jos sä teet 167 tonnia kuussa? No mä teen vaan just sen takia, koska mua ei kiinnosta rehellisesti. Toinen juttu, mä kävelen tässä kameran kaa. Kaikki kattoo tälle sivusta, kuka tää äijä on. Sun ei tarvi yhtään miettiä muiden mielipideitä. Tässäkin jos purku tossa koriton. Jos se ois kans etäklousa ja tekis hommat oikein, niin se ei tarvitsisi miettiä näitä asioita. Mut joo, missä mun kameraäijä on? Missä mun kameramies on? Tämmönen etti, mä vähän kävelin tässä. Hain vähän roolia. Mutta mihin tää katos? Jossain se on, mut joo. Siis tän videon nopea tarkoitus on se, että tee asioita säännöllisesti nopeasti. Ja sillä tavalla saat tulokset nopeasti elämässä. Jos tykkäsit videosta, laita kanava tilaukseen. Ja näitä tulee lisää. Noniin, moro!